Start your week with a bang. Clash Time. Every Monday night. Only on Eurosport. Clash Time. Clash Time. Ja tässä nähdään hieman ennakkoa sitten Money in the Bank pikapuottelusta, mikä WrestleManiassa käydään. Ja tässä kaikki miehet, jotka kehässä kohtaavat, ovat osa tätä Money in the Bank ladder matchia. Kyllä tag team match tällä viikolla. Nimittäin ECWsta Mark Henry, World's Strongest Man. Ja nyt David Finlay kehässä vuorostaan tässä tag team matchissa. Ja nyt moukaroidaan Finlay oikein kunnolla. Nimittäin tämä mies on, niin kuin monta kertaa todettu, maanantai-iltaisin on gorilla. Kyllä, niin kuin heidän joukkuekavereina tosiaan niin kuin Finlaylla on Christian ja Mark Henryllä tuossa kehässä on näkymä Kane. Kyllä. Ja tässä nyt Kane vastaan Finlay. Kane tulee vastaan, mutta ei puutti ylös. Nyt lähdetään suoraan polveen ja DDT:tä ajetaan pää suoraan kanveesiin. Tossa nyt meni pönttö selkeästi sekaisin hetkeksi. Christian odottaa tagia ulos, mutta ja siinä on sun suosikki. Joo, kyllä vanha ystävä Kääpiö nyt. Kyllä, ja niin. Nyt lähtee Christian kehään vastaan Kane. Ja yleensä viidentyy, niin se on kyllä mielenkiintoinen, miten hyvä reaktio Christian on paluun jälkeen saanut. Kyllä. Onhan Christianissa aika paljon tulta ja tappuraa kuitenkin. On, mutta vuosikaudet kuitenkin poissa. Niin. Ja tuossa Henry yritti selkeästi nyt estää noita puncheja osumasta, että pisti kätensä eteen, mutta kuitenkaan ei estänyt tätä asiaa, eli suoraan polveen lähetään ja isompi mies alas. Niin kaikkihan on samankokoisia kuin ne matossa. Kyllä, ja tupla dropkicki tossa sitten. Kane yli köysien, iso clothesline. Ja nyt... Toinen iso clothesline, siinä tippu 2. Kyllä. Mark Henry. Mitä tuo mies mahtaa painaa ihan oikeesti? En mä tiedä. Musta surma. Ihan. Siinä reippaasti voisi olla kyllä aika liki yli 200 kiloa kyllä miehen paino, elopaino olisi mies. Niin tuli jotain 4-6 nokkaan taas kuitenkin, mutta nappaa Christianin lennosta kiinni. Kyllä, ja World's Strongest Slam. Tämäkö on... Tämä on yllättävä loppu kyllä tälle ottelulle. Joo, mutta hei. Tuossa on niin paljon massaa tuossa slamissa, World's Strongest Slamissa, että en ole yllättynyt. Ja se voima huikee, se ei niinku silmääkään räpäyttänyt, kun nappasi Christianin vastapaualle. Kuitenkin niinku on Christiankin iso mies. On, mutta kuitenkin 96 olympialaisissa, niin Mark Henry voitti siis olympiakultaa. Kun puhutaan nyt raudannostosta. Kyllä. Ja no ei tääkään niinku liitto pitkään kestänyt. Henry kyllä niinku muistaa, että miehet kohtavat toisensa Maniassa. Kyllä. Ja jokainen näistä miehistä haluaa ton Money in the Bank -kontraktin, sillä voittaja sitten WrestleManiassa, joka pääsee voittamaan ton briefcasein salkun, pääsee todellakin haastamaan hallitsevaa mestaria, milloin huvittaa seuraavan vuoden aikana. Ja tulossa vielä Randy Orton, joka haastaa Triple H:in tämän vuoden WrestleManiassa pääottelussa. Ja tällä viikolla kuullaan Randy Ortonista lisää. Just in case you've forgotten, I am the game. I can tell you this, it ain't bragging if you can back it up. Every second, every hour, every day, every week, every month, I am the best. Ja siinä me nähtiin pientä videopakettia Triple H:istä, mutta seuraavaksi Randy Orton. At the age of 24, ja Randy Orton oli 24-vuotiaana nuorin WWE-mestari koskaan. Muutama vuosi sitten nimittäin, tuossa 2004. Ja edesmennetä Chris Benoit'ta vielä otti sen mestaruuden silloin. Joo, ja tässähän muistaa just sitä, miten lyhytaikainen sekin yhti. Sitten oli kuitenkin, kun Triple H kääntyi häntä vastaan silloin. Kyllä, eli silloin nämä miehet olivat osa semmoista groupia tai unitia nimeltä Evolution. Ja siinä oli Batista, Triple H, Ric Flair ja Randy Orton siihen aikaan
Kuitenkin silloin kun Randy Orton otti mestaruuden Chris Benoit'alta SummerSlamissa muistaakseni 2004, niin Triple H ei tykännyt siitä kyllä hyvää. Nimittäin kun saman tiimin mies vei sen, mitä hän koki olevansa omaa omaisuuttaan. Kyllä, ja tässä niin kuin Randy Orton sit sanoi, että sä pilasit mun elämää, mä vannoin, että mä tuun pilaamaan sun, ja mä otin kohteeksi sun perheen. Kyllä, ja sitten nimittäin tämän vuoden alussa Royal Rumbleissa Randy Orton voitti Royal Rumble, ja Royal Rumblein voittaja aina pääsee WrestleManian pääotteluun haastamaan mestaruudesta. Ja kuitenkin Vince McMahon, myös TV:n omistaja, päässyt maistamaan Randy Ortonin ihan mieletöntä monotusta päähän. Joo, kyllä, niskatuki varmaan ihan tulee tarpeeseen tommoseen puntin jälkeen. Tuo oli nimittäin ihan todella taas myös Shane, Vincen poikakin sai monosta. Niin, mutta ei näyttää sen Randy Orton harrastaa ikäsyrjintää. Niin kuin monessa sukupolvessa piestään McMahonia ja vie niin naisen Joo, päälle. kyllä tää tätä tasa-arvoa nimittäin. Kyllä, siinä oli lisää tasa-arvoa RKO Stefanille. Kyllä, ja tuossa taidettiin sitten huomata, että mitä tuli tehtyä kuitenkin. Niin kuin monet on tiennyt vuosien varrella, Triple H ja Stephanie McMahon ovat aviopari. Ja kun lähdetään koskemaan miehen eukkoon, niin kyllä se... Sitten tossa loppu tuo kiukkuselta näyttää Triple H. Ja kävi sit niinku Ortonilla vähän kylässäkin, niinku mikä sit on kyllä hieman kyseenalaista. Kuitenkin niinku Stefani on pomon tytär. Stefani on osa bisnestä. Näin on. Mutta niinku Ortonin vaimo on kyllä niinku täysin syytön miehensä tekosiin. Ei, kyllä se näin on, mutta monta kertaa sivulliset saa kärsiä. Kyllä. Ja tässä kuitenkin sitten Randy Orton osaa nykyään sellaista tiimiä kuin Legacy. Eli kaikki toisen sukupolven tai kolmannen sukupolven painijoita. Niin nimittäin sitten tässä kun Legacy hyökkäsi TripleHin kimppuun muutamia viikkoja sitten, Stephanie McMahon tuli vielä miehensä hätääntyneenä miehensä ikään kuin apuun, mutta huomasi sitten, että nyt mihin olin astunutkaan. Ja sitten lähdettiin hakemaan Randy Ortonilta DDT:tä Stephanille. Ja senhän myös sai, mutta eipä oppinut kerralla. Mutta kyllä mä sanon näin, että jos meikäläisen eukkoon koskisi jopa, niin Robert tulisi ruumita. Mä tiedän, sä oot ihastunut. Ja ihan oikeesti, ihan tiedoksi vaan. Ei ota se periaatekysymys siinä, niin eihän niin naisiin kajota muutenkaan kaikille kuulijoille. Niinku opiks tämä, niinku Ortonkin varmaan se tulee WrestleManiassa oppimaan, ettei tää mikään maailman paras idea ollut. Ja tässä Randy Orton sitten sanoi, että hän on ottanut kaiken Triple H:ltä. Hän on vienyt ihan kaiken. Paitsi. Tosta olisi vielä äsken takahampaatkin tuohon moukkarin iskuun. Hyvinkin mahdollista. Jossa nimittäin viisauden hampaat saattaa lähteä tuossa vaiheessa, mutta nytten Randy Orton tänä vuonna sitten kun lähtee WrestleManiassa pääottelussa ottamaan Triple H:ia vastaan, mitä mahtaa tapahtua? Vaihtaako mestaruus omaisuutta? Tai omistajaa. Omistajaa, jos tarkkoja ollaan. Niin, näin. Kuitenkin Suomi-Finland perse. Mutta tässä nähdään nyt, kun McMahonitkin mobilisoi voimassa sit Ortonia vastaan. Tää toi melkoista niinku... Kun jenki puhuu strength in numbers, niin kyllä niinku... Ainakin lukumääräisesti toi McMahonin poppoo kyllä diskan päällä. Mutta kuitenkin tää on 3 vastaan 3 nyt tässä siis. 2 McMahon ja 1 Triple H. Kyllä. Ja monta kertaa 1 Triple H merkitsee enemmän kuin 2 McMahonia. Yleensä ainakin tag-tiimit hoitelee yksin. Kyllä. Mutta kuitenkin tässä nyt McMahonit eivät ole suoranaisesti painijoita taas, kun Triple H on painija ja Legacy on myös edustaa painijoita. Tietenkin näinhän se on.